Kurdit ovat aika perhekeskeisiä. Meille perhe on tosi tärkeä. Siis ehkä siis tärkein asia ehkä on se perhe. Olemme tosi perhekeskeisiä ja sitten siis esimerkiksi ennen vanhaan niin Kurdistanissa oli sellaista, ehkä nykyäänkin jossakin paikoissa samassa niin asunnossa tai samassa taloudessa asui niin montaakin sukupolvea. Et oli mummit ja vaarit ja sitten lapset ja lapsenlapset ja vielä lapsenlapsenlapsetkin saman niin talouden keskellä. Tietenkin nyt, kun sielläkin on tapahtunut paljon tällaista kaupunkilaistumista ja niin edespäin, niin se on vähän muuttunut. Se on muuttumassa ja muuttuu koko ajan se, mutta ennen oli just sellaista. Mutta edelleenkin niin kuin on aina, kun on jotkut juhlat tai jotkut vastaavat, siis koko suku kerääntyy yhteen ja ne on ihan niin kuin yleisiä sellaiset. Ja tietenkin sitten sen jälkeen tulee naapurit. Naapurit on meille tosi tärkeitä, että joka päivä on niin kuin naapureiden kanssa keskustellaan, mitä kuuluu naapureiden asioista. Jos siellä on joku ongelma, autetaan ja niin toisinpäin, että niin kuin edestakaisin tullaan ja mennään ja ystävät sitten. Et siinä mielessä sitten olemme niinku, siis tosi tällaista niinku sosiaalinen. Olemme tosi sosiaalisia ja muuta. Et ei, se on vähän vaikeaa täällä joskus, kun esimerkiksi menee bussiin ja sitten ei saakaan puhua sitten niinku vierellä olevalle noin vaan, että hei, mitä kuuluu. Siis meillä kuten sanottu, että kun olemme niin kuin sosiaalinen väki, tai siinä mielessä, että olemme tosi sosiaalisia ja muuta. Että jos esimerkiksi on joku sukujuhla, niin siihen juhlaan voi niin kuin ihan herkästikin yli 50 ihmistä kerääntyä saman katon alle. Niin kuin, että juhlitaan ja syödään ja ruoka on aina niin kuin runsaasti tarjolla ja muuta. Et ei ole sillä tavalla, että esimerkiksi ei ole nyt nyytäriperiaatteella, vaan sitten kun kutsut on, niin sitten niin kuin se perhe, joka on kutsunut kaikki koolle, niin hän järjestää kaikkia niin edespäin. Ja kaikki auttavat, varsinkin naiset, niin kuin kaikki vaan kerääntyy auttamaan toisia. Ja muuta, että meillä on aika paljon näitä sukujuhlia ja siinä mielessä sitten niin kuin, häät esimerkiksi on yksi niin kuin, tosi tärkeä, joka sitten voi kasvaa. Että voi vaikka 500-600 henkeäkin niin kuin kutsutaan häihin. Ja et pari viikkoa ennen häitä on silleen, että kutsutaan kaikki koolle ja sitten saadaan tosi nopealla aikataululla saada ne juhlat niin kuin, siellä päin sitten järjestettyä. Esimerkiksi surujuhlat, jos on hautajaiset, niihinkin niin kuin, että ei meillä ole sellaisia, että pidetään sellaiset muistotilaiset, kun ihmisiä kutsutaan, vaan kaikki tutut, jotka kuulee tästä surusta, joka on kestää silleen niin kuin 3 päivää on se minimiaikaa, kun on niitä surujuhlia, niin sitten ihmisiä tulee ympäri siis alueita ja nämä kaikki myös sitten, niin kuin, että ei se jää vaan sen perheen harteille, vaan siis niin kuin ystävät, naapurit ja sitten kylällä olevat kaikki muut niin kuin kylän asukkaat ottavat sitten sieltä, niin kuin jokainen ottaa sen verran niin kuin vieraita, kun pystyy niin kuin ketsistämään, niin vie sitten oman kotiinsa ja sitten huolehtii heistä yön aikana, tarjoaa yösijan ja muuta, niin kuin mitä tahansa sitten tämä niin kuin perhe, joka on niin kuin kokenut sen tragedian, niin heitä autetaan siinä mielessä, että tuetaan toisia ja siinä, että se sosiaalisuus ja se, että niin kuin autetaan toisiamme, että sillä tavalla sitten viedään eteenpäin sitä yhteiskuntaa ja muuta. Siis kuitenkaan kansallisjuhlia. Meillä on aika siis suurin kansallisjuhla, mitä Kurdilla on tämä uuden vuoden juhla, yksi siis Neurus. Ja Neurus ei ole, siis on niin kuin, vuosi vaihtuu silloin, eli se on uuden vuoden juhla ja sitten toisaalta, että kevät alkaa. Mutta sitten, sitten vielä Kurdille se symboloi vielä vapautta. Et se on meidän niin kuin se tärkein, kaikesta tärkein juhla, mitä meillä on niin kuin vuoden aikana. Tietenkin sillä alueella, missä kurdit asuvat, niin kuin muutkin kansat, esimerkiksi niin kuin Iranissakin vietetään Neurusia, siis persialaiset viettää sitä varsin. Mutta
heille se on vasta uutta vuotta ja ehkä sitten kevät alkaa ja muuta, mutta meille kurdeille se symboloi paljon sitä niin kuin vapautta ja sitten oikeasti sitä meidän niin kuin olemassaoloa siinä mielessä, koska silloin taas sitten niin kuin, laitetaan niin kuin kurdivaatteet päälle, siis ihan värikkäin vaatteet päälle ja muuta, ja sitten niin kuin kerännytään yhteen. Taas niin kuin sitä rivitanssit on aika, sitten niin kuin musiikkia on ja laulua on. Ja silloin siis, ja sitten, sitten kaikenlaisia tietenkin näitä niin kuin perinteisiä tai vanhoja kurdilauluja ja tanssia tanssitaan ja siinä, että sillä tavalla niin kuin vietetään. Et on meillä niin kuin muitakin juhlia tietenkin on, mitkä on siis jotain niin kuin uskonnollisia juhlia, jotka on tärkeitä, mitä vietetään tai muuta, mutta siis se Neurus on kyllä siis ihan se on se yksi ja maasta tärkein. Sitten musiikista, mikä sitten kuten sanoin, niin se on myös tosi rikasta. Meillä on tosi paljon siis, kun kurdialueella on tapahtunut aika paljon tällaista, sanotaanko, tällaista assimilaatiota sitten, että ei saa harjoittaa NS oman kulttuuria. Se on ollut niin paljon niin kuin kieltoa ja pakotteita ja muuta, että niin sanotaan siis dangbish tarkoittaa, että sellainen niin kuin, että vaan kerrotaan. Siis silleen niin kuin vähän samantyyppinen, ehkä en tiedä onko se niin kuin nykyinen rappi vähän sellainen, mutta se oli kyllä niin kuin, että heilläkin taas sitten, että oli sellainen niin kuin opittua, että isältä pojalle niin kuin tavalla opittua, että ei ollut mitään sellaista laulukilpailukursseja, ei mitään laulukursseja tai kouluja tai mitään vastaavaa, vaan sitten opittiin niin kuin isältä pojalle niin kuin systeemillä. Ja sitten toinen, ehkä sellainenkin vielä ominaispiirre kurdilla, että kaikki kurdit laulavat. Meillä sitten taas oli sellaista tarinoita, että niin kuin tädit, mummot, siis kaikki osaa niitä vanhoja tarinoita, jotka on sitten niin kuin myös monen satojen vuosien aikana ehkä sitten niin kuin sukupuolelta toiselle, että niin kuin äidin äiti kertoo äidille, äiti kertoo niin kuin tyttärelleen ja lapsilleen ja niin edespäin. Niitä sitten niin kuin aina, mä muistan sitten kun mä itse olin pieni, niin me kerännytin serkkujen kanssa, meitä oli ehkä niin kuin 15, ehkä 5, 6, 7 lastakin siinä samassa. Ja sitten meidän täti kertoi meille niin kuin vanhoja tarinoita. Et se oli meidän sitten se iltasatu. Hän kertoi, että oltiin piirissä ja hän kertoi sitä tarinaa. Niin kuin, ja sitten sen jälkeen niin kuin mentiin hyvällä mielellä nukkumaan. Ja sitten se niin kuin, esimerkiksi niin kuin tanssit, meillä on niin paljon niin kuin satoja eri rivitansseja, mikä on siis niin kuin siinä mielessä siis on valtava määrä. Ja se ei ole sellaistakaan, että jokainen kävisi jonkun kurssin, että oppisi näitä tansseja tai muuta, vaan sitten niin kuin pienestä pitäen, kun käydään esimerkiksi kun häissä niin kuin tanssitaan niitä rivitansseja, ja sitten kun on muita juhlia, esimerkiksi kansalaisjuhlat, niin kuin uuden vuoden juhlat ja niitä, niissä niin kuin niitä rivitansseja tanssitaan, ja sitten lapset oppii vanhemmiltaan ja niiden niin kuin sukupolvelta toiselle, vaan niin kuin opetetaan toisiamme niitä rivitansseja. Ja sitten jokaisella siis niin kuin kurdialueella on sitten niin kuin erityyppisiä rivitansseja, että voi vaikka esimerkiksi menisi niin kuin tuonne Urmian alueella on omat rivitanssinsa, sitten vaikka menee niin kuin tuonne Diyarbakiriin, niin siellä on sitten omat rivitanssit. Siis ihmiset tuntee niitä, että okei, tämä on niin kuin tältä alueelta niin kuin tanssii. Sitten siitäkin näkee, että esimerkiksi jossain niin kuin juhlassa, mistä tämä henkilö on, joka sitten tanssii, niin osaa niitä tansseja ja muuta. Et meille siis ei järjestä sillä tavalla, että lapset niinku mihinkään kursseilla menee tai itse menee mihinkään tanssikursseille, vaan sitten opetetaan toisiamme ja niin edespäin sitten niinku oppii sitä. Juodaan ja syödään ja kurdiruokia ja sitten niinku
että naiset niin kuin valmistavat kurdiruokia ja sitten pöydällä voi olla niin kuin ehkä 10 ruokalajia samaan aikaan. Ja sitten kun on tulossa isot juhlat tai tämmöiset, niin sitten aloittaa nyt heti niin kuin edellisenä päivänä tai 2-3 päivää edellisenä aloittamaan niin kuin valmistelut. Ja, että on sillä, siinä sillä tavalla sitten niin kuin sitä lähimmäisen rakkautta on aika paljon. Esimerkiksi meillä siis salaatteja kyllä syödään, mutta ehkä ei niin siinä määrin kuin mitä tässä. Meillä on niin kuin tuoreita kasviksia. Et esimerkiksi persiljaa ja ruohosipulia ja näitä, niin kuin niistä siis tehdään, niin kuin niitä paloitellaan isoksi paloiksi ja sitten niin kuin tosi iso määrä. Ja niitä sitten syödään ruoan kanssa, että sitten taas saa sitä niin kuin tuoretta, tuore kasvia ja muuta.